Siis hetkinen. Onko meillä saatana vika löydetty? Ehkä. Mahdollisesti. Mitäköhän vittua tuossa putkessa menee? No niin. Sillä lähtee. Otas tää täältä irti. Noin. Saat sä sen? Otan tän. Kuinka lähellä tää meidän uusi osa nyt tätä? Ei se ihan oo, mut kyllä se melkein oo. Jaha, sit missäs kohta? Oi. Joo, nyt on kuulostaa ihan normaalilta. Helvetti hyvä. Sitten tosta. Nollaukset. Lue koodit. Ei vikakoodeja. Vittu hyvä. Noniin. No,